aikooko se nyt tulla katsomaan sitä hevosta vai ei? Koska meillä on kuitenkin syytä aika kiire saada se hevonen pois. Joo, me käydään tuossa Oulussa kahta hevosta, jotain kyyneä ja runoa. Ja sitten me ollaan vielä sovittu, että me käydään siellä Merilapin hevospalvelussa niitä Katarinan hevosia. Tulee huomenna toinen, tai siis molemmat tulee Virosta huomenna. Niin ne on tuo viikon Ypäjällä ja ne tuo viikonlopuksi tuonne Tornioon. Niin me käydään sitten seuraavana viikonloppuna niitä molempia kohtelemaan. Joo. Joo, kenen se on? Okei, no onko se sulla siellä kaupungissa? Okei, no niin, no mä soittelen sulle tähän puhelimeen, kun me lähdetään Titan kanssa sitä kohta sitten kävelemään. No niin, moi. Että lähti on voinut ihan hyvin ja että ei ole kompastellut ja ollut kivan tuntunut ja silleen. On mennyt kyllä aina ravia ja käyntiä, kun ei sillä muuta votkaan. Mitä sä sanoo tuosta Ines? Että joo, kiva kuulunne ja silleen ja että kiva juttu. Hei. Tässä vielä katsotaan kisoja. Ei oo vielä päivä mennyt. Joo, sitä katsotaan. Tää on Sofi.